Remo täällä ja tää on sitten se ensimmäinen varsinainen episodi tästä Seuratila-sarjasta, joka siis on nimetty nyt näin ollen siis Oilersin johdossa mukaisesti. Sen mä repäsin tosta ihan ilmasta, mutta mä ajattelin, että nyt ainakin tälle vuodelle niin jokaisella sarjalla olisi kiva olla joku semmonen erillinen nimensä, niin kuin Matkamestaruus, niin kuin Junttien taivaalla ja sitten tässä myöskin sitten Oilersin johdossa, niin se ei kelpaa ihan vallan mainiosti. Jotenka tästä uusi seuratila, kun sitähän ei edes ehditty aloittamaan siinä edellisessä videossa. Se oli vaan testivideo ja se oikeasti olikin silleen hyvä tehdä, koska siinä sitä palautetta tuli ja se oli kiva, että sitä tuli itse asiassa aika paljonkin siinä. Ja käydään tuossa kohta vähän läpi, että minkälaista palautetta siitä nyt oikein tulikaan siitä, mutta GM:n nimi nyt ei tarvi kauhean monimutkainen olla tässä näin. Kun otetaan se Edmonton sieltä ja käytiin jo edellisessä videossa läpi näitä vähän näitä taustoja, että mitä sitä oikein näyttää tässä esimerkiksi. Siellä on esimerkiksi hyvä, että Arenan ikä on 0 vuotta ja näin ole, mutta sitten kun tullaan tähän valikkoon, niin käydään vähän noita juttuja läpi, mitä oli siinä edellisen videon kommenteissa. Eli edellisen videon kommenteista poimittua. Älä laita tuota talouden automaattisointia päälle. Okei, kyllä mä sen katoin ja mä mietin, että se on itse asiassa aika helppoa, jos vetää vaan sillä kultaisella keskitiellä siellä ainakin näin aluksi niitä taloushommia, niin se on ihan jees. Siellä on hyvät suositukset olemassa, mitä mä katoin tuolta, että voi niiden perusteella sitten mennä, jos ei muuten niitä osaa sitten vedellä siellä. Että sehän myöhemmin, kun varmaan tulee joukkueellakin lisää palkkaa sitten jossain vaiheessa, kun toivottavasti aletaan kartuttaa vähän parempia pelaajia sinne, siis tasokkaampia kokonaisuuksilta siihen joukkueeseen, niin sitten varmaan ehkä siihen pitää alkaa enemmän kiinnittyä, niin kuin esimerkiksi laskemaan niitä. Ja sitten nämä suojaamattomat pelaajat, niin pistä waiverit päälle ja pelaa realistisesti. Joo, antaa ne waiverit olla päällä tässä, mutta sitten tästä realistisuuden jotenkin yliarvostuksesta, niin täytyy kyllä sanoa se, että kun tää on kerta vaan jääkiekkosimulaattori, niin kyllä tää asetukset ja tämmöset kannattaa mun osalta, mitä mä haluan pitää ne, niin mä haluan pitää ne semmosena, että tää on yhä niinku jotenkin kivaa pelata tätä. Tiedättekö te? Tämmönen offline-pelimuoto, missä ei oo niinku muuta vastustajaa kuin kone, niin silloin sen pitää olla haastavaa, mutta ei niin haastavaa, että siitä tulee turhauttavaa. Ja sitten se realistisuus nyt on ihan suhteellinen käsite sillänsä, että kyllä tästä pelistä puuttuu myös semmosia elementtejä, mitä oikein elämän NHL:ssä on, niinku esimerkiksi vaikkapa sopimusten nää tietyt yksittäiset pykälät siellä, niinku bonukset, niinku vaikka vaihtokielto, eli trade clauses ja tämmöset. Ja sitten tietysti mä pistin tietyille joukkueille jotain lupauksia, mitä niillä alun perin ei tässä rosterissa ollut. Ihan sen takia, että ne saatais tähän peliin mukaan, mutta eihän ne siellä oikeasti pelaa vielä, että eihän siinä ole realistisuutta, mutta silti kukaan ei siitä näyttänyt valittavan, että eli joo, suojamattomat pelaajat on päällä, mutta silti mä nyt halusin vaan avata vähän mun näkemyksiä tästä realistisuuden hommasta ja sitä, että sen ei pitäisi olla tässä nyt se kaikista tärkein asia. Mutta sitten, ei potkuja oikeasti saa ikinä. Eli toisin sanoen, jos ne potkut on pois päältä, niin ei silloin mitään vaikutusta, että jos ei kerta ikinä saa potkuja, niin silloin ihan sama, onko ne pois vai päältä pois. Mutta ihan sama sinällänsä, mutta mä en ota potkuja päälle laita, että piste, ja siitä lähdetään, ja näillä jatketaan. Seuratilan kesto 10, sitten siitäkin tuli, että meneekö tässä GM-modissa pelaamaan vai ei, sieltä tuli ristiriitaisia mielipiteitä, mutta jos mä menen pelaamaan, niin en mä nyt tiedä, onko siellä, niin siellä on supertähti siellä kuitenkin, että jos siitä lähdetään. Sitten tämä vaihdon vaikeustaso, niin siitäkin tuli, että se pitäisi olla tavallinen, ja kyllä mä voin sillä lähteä, että siinä tulee vaan pientä ryöstöä niiltä joukkueilta ilmeisesti. Että jos se olisi kai helppo, niin sitten se menisi kai niin kuin, että tasan vaihtoarvot per joukkue, mutta jos se on tavallinen, se pistää omalta osalta kai vähän enemmän, tai no se tietysti riippuu niistä, että mitä toinen joukkue haluaa, ja mitä sillä on ylijäämää tai tämmöistä. Mähän en näitä ihan tarkalleen tiiä, että voihan siitäkin sitten alkaa taas kommenteissa selittelemään, ei siinä mitään, toivoisinkin niin. En saanut tietoa, että mikä tämä kokousilmoitus on, mutta laitetaan se nyt päälle vaikka tässä alkuun. Automaattiset maalivahdivaihdos, niistäkin tuli hyvä kommentti, ja sillä perusteella voi jatkaa. Toihan mä nyt mietin, että mä oon kuullut ton jo aikaisemmin, että ottaa sen pudotuspeleissä pois päältä, niin ihan jostain 2BC NHL 13 GM-videoista. Mä viimeksi katoin 2BC GM-videoita just silloin 13, että se muistaa, että miten ne hommat meni silloin, mutta katsoo nyt siitäkin on se 3 vuotta, 4 vuotta tässä, että katteloon, aloitetaan ura ja
Joo, palkkakatto, joo. No niin, päävalikossa, ja sitäkin piti muistaa sanoa, että mä tein myös pieniä kokoonpanomuutoksia potentiaaleihin ja kokonaisuuksiin, mitä palautetta siinä edellisessä videossa tuli, mutta katsotaan ne sitten erikseen, kun katsotaan noita vähän noita vaihtoarvoja tuossa hetkisen kuluessa, ja sitten liiga itsessään muokkaa pelaa. Mä en tiedä edes, mitä täältä pystyy muokkaamaan. Voisi pistää nämä taktiikat vaikka ensin. Onko siinä jotain tekemistä pelissä noilla taktiikoilla? Tai onko esimerkiksi, jos muokkaa ketjua, niin onko niinku pelaajan kätisyydellä jotain vaikutusta sitten simuloinnilla esimerkiksi? Kyllä tältä pystyy pelipaikkaa ja roolia muuttamaan. Sehän on mukavaa. Pystyy oikein valmentajana olemaan siellä niinku joku ihme Scotty Bowman jossain Detroitissa, että käytännössä Steve Eiserman peli rakentaa sitä kahden suunnan hyökkääksi, noin vaan kävi. Ihan kuin vaan painamalla jotain pelaajamuokkausnappulaa. No ei ehkä ihan, mutta liigan asetukset. Oliko täällä jotain muitakin asetuksia? Eikö täällä ollut kaikki? Joo, täällä oli, eihän mulla, no niin. Eli kaukolaavut ei ole enää päällä oikein missään videossa, eli jos siitä lähdetään, ei tässä eikä sitten muuallakaan, mutta apuvalmentajan tuki, ei. Miksiköhän se oli päällä siellä? Teikö me jotain väärin tossa? Taisin itse asiassa tehdä tossa alussa, että siellä oli apuvalmentajan tuki mukana siellä. No, mä korjasin sen nyt kuitenkin. Juu, no, ainakin tajusin, että optionisista niin se vaihtaa tätä liigaa sitten, että no sehän on mukavaa. Yksi juttu, mitä mä haluaisin tietää, niin mitä nuo pelaajatapaamiset tarkoittaa ja miten ne vaikuttaa niihin pelaajiin? Kyllä mä tiedän, että tää liittyy jotenkin moraaliin, tai siis, kai se on asenne suomen kieleksi. Okei, lähetäs ihan yksi palkki kerrallaan täältä nyt liikkeelle. Hetkinen, tää R3 kyllä ensin. Tässä on niinku seuran yleiskatsaus. Tarviiko tätä seuran yleiskatsausta kattoo niinku jatkuvasti? Eiks nää löydä nää kaikki niin jostain muualtakin? Vai onks tää niinku olevinaan helpompi kuin sitten noi muut valikot siellä? Niin. Jos tässä on nämä vessat esimerkiksi. Ahaa, tuolla on näitä selityksiä. Hyvä varoitus, heikko rakenteella edellyttää toimenpiteitä. Voin klikata suoraan tosta tänne näin. Päivitä ja ylläpidä. Okei. No, korjataan sitten. 58/100. Korjasinta 257 tonnia. Korjaa ihmeessä sitten. Aha, 4 päivää. Joo, kai näitä vaan kohennetaan, tai siis tarvii kohentaa vasta sitten, kun siellä on jotain varoituksia tai tarvii tehdä jotain, niin ei kai nyt siihen tarvii tehdä mitään, kun siinä on 100/100, vaikka sen olisi kyllä voinut. Painamalla siitä vaan X ja päivittämällä, niin olisi voinut tehdä niin. Siis täällä on oikeasti niin kuin jotain luettavaa täällä. Pitää kyllä lukea vähän näitä täällä. Markkinan koko, mutta Edmonton on Kanadassa. Siis täällä pitäisi olla ihan yleisöhullua ja joka peli loppuun myynty lähtökohtaisesti. Mä muistan silloin NHL 2004, niin oli se ennustettu yleisömäärä. Sen kun laittoi jonkun hinnan lipulle, niin sitten se antoi jonkun ennustetun yleisömäärän seuraavalle matsille. Mä en tiedä, onko sitä tässä. Se oli kyllä hyvä. Kun asetat tuotteellesi reilun hinnan, maksimoit mahdollisuutesi hyvään voittoon. Eli mikä tässä on reilua ja mikä ei, siis oikeesti. Siis jos mä asettaisin joidenkin pikkuruokien hinnat joku Hartwall-areenan mukaan, niin sehän olisi ihan järkyttävää. En mä nyt tässä nyt viittaa mihinkään, tai ne on oikeesti viittaa, ne on älyttömiä. No kai ne on muuallakin. Mut kun viime kaudella nyt ei tullut käytyä kuin siellä, niin melkeinpä, niin siitä tulee tää mun mielipide. Tyytyväisemmät fanit kuluttaa todennäköisesti enemmän, eli ton takia fanityytyväisyys on sitten tärkeetä, okei. Paikallisessa suosituksessa on varoitus. Kansallisessa suosiossa myös varoitus. Mitä näille voi edes tehdä, muuta kuin niinku vaan yleisesti ottaen menestyä? Täällä on kyllä paljon luettavaa. Pitäisi kyllä käyttää aikaa näihin sitten ihan niinku kuvauksen ulkopuolella. Näiden kaikkien lukemiseen ja opiskelemiseen. Että tästä nyt oikeasti saa jonkun niinku tatsin tähän toimintaan, kun täällä on paljon uutta. Viimeinen vaihtopäivä 5 kuukautta. Miksi mä pystyn painaa siitä X:ää? Mihin se menee? Ai tänne tradeihin suoraan. Ai jaa, selvä. Mikäs tää käytettävissä olevat varat sitten on? Onks tää niinku jotain ihan ihme ylimääräistä vaan, että puoli miltsiä vaan johonkin ihan hölyn pölyyn käytettävissä? Ei, kun se on vaan tossa vaan, että noin vähän on varoja jäljellä, siis on kyllä vähän. Aa, tos näkyy, että käytetty, eli toi niinku täyttyy kauden aikana. Pikku hiljaa toi budjetti tuolta noin. Joo.
Mutta jos mä pidän palkat alhaisena nyt tämän kauden tällä joukkueella, jos vaikka jotain, jotain myydä jotain kallispalkkaisia pelaajia, treidaa ne pois, niin silloinhan toi palkka niin kuin laskee tuolta huimasti ja se vaikuttaa budjettiin sitten, että tästä tulee niinku, jää niinku ylijäämään siihen budjettiin ihan huimasti sitten sen jälkeen. Ja sitten nämä omistajan tavoitteet. Eikö nämä nyt ollut ihan tuolla omistajan osalta, että tässä omistajan tavoitteet ja seuran muutto. En ehdota seuran muuttoa. Sinne ei olla menossa tässä, mutta se on asettanut niinku kolme tavoitetta. Mitä? Haluan rakentavan uuden parkkipaikan. Haluan, että voitamme runkosarjan avausottelun. Okei, mä muuten voitan se. Mä vaikka pelaan sen. Käykö? Okei, selvä. Calgary Flames on kilpakumppani. Me haluamme meidän voittavan ensimmäisessä kohtaamisessa. Eikö sekin ole myös eka peli? Joo, käy. Juu, siis jos noin helpolla saa omistajan tavoitteita, niin kyllä mä silloin pelaan sitä peliä. Siis herrane aikaisentään. Niin, näissä areenat ja palvelut jutuissa on kait sitten. Eiku on täällä jotain uutta kait. Areenan mukautus ei mahdollista. Siis miksi pitäisi mukauttaa areenaa? Miten ihmeessä siis ne vessat voi olla niinku huonoja? Vai, siis tää on niinku uusi halli. Ei ole realistista, tai sitten jos ne vessat ei alun alkaenkaan ollut edes valmiita, silloin se olisi realistista. Mut mitä ihmettä. Eli tää parkkipaika kakkonen, niin miksi mä vaan vois ostaa tätä nyt sitten? Mitä tää on rakennuspäivät? Tämän tyhjän maan ostamisen myötä voitte rakentaa toisen parkkipaikan, jos se niinku hinta on tommonen, rakennuspäivät 88, niin totta kai mä otan sen 88 siitä. Taso mikä? Taso vitonen. Hei, eikö siinä omistajan tavoitteessa, niin pitäisi nyt lukea ne omistajan tavoitteet uudestaan. Haluan sinun rakentavan uuden parkkipaikan. Mutta ei siinä ole muuta, ei siinä ole sen tasoa, joten mä voin pistää sen taso ykkösen valmistumaan sinne. No niin, helppo. Voi sitten kommentoida, että onko tää hyvä vai huono ratkaisu. No, katsotaan tästä. Ostaa. Joukkueiden sijoitukset ja myynnit. Viimeiset 7 päivää. No kattokaa nyt tätä ihme Montrealia. Tää on kyllä hyvä, että täällä on sentään, niin kattokas. Missä on viimeinen Original Six-joukkue? Tossa. Detroit vasta 15. No joo, Detroitin kaupungilla menee noin huonosti, niin toi on ihan realistis. Mutta muuten kattokaa, kaikki muut 5 Original Six-joukkuetta, niin on top 7 tässä. Että kyllä tän huomaa siis, niinku, joo. Joukkueen arvostuksen sija 2. Rangers 1. No miksköhän? Madison Square Garden. Siis nämä on niinku ihan oikeita tilastoja, nämä on kyllä mielenkiintoisia. Sitten voi katsoa näitä markettien kokoja. Näillä joukkueilla pieni keskitaso. Katsotaan, onko tämä jotenkin korrelaatio sinne franchisen iän kanssa? Kenties. Vancouver on suuri, mutta sitten Edmonton on jostain syystä pieni. Ja Calgary on pieni. No, onko tää sitten joku Alberta-juttu tai jotain? Hetkinen. Mikäs Ottawa on? Pieni. Ottawa, Kanadan pääkaupunki ja pieni. Onko tää jotain Kanadan dollarillakin jotain osuutta tähän asiaan? Taitaapa muuten olla, mutta muuten jos otetaan ihan jenkkiläisittäin nämä joukkueet, niin sitten tässä on kyllä jotain korrelaatiota sen seuran iän kanssa. Okei, Buffalo on pieni. Joo, Edmonton on paras tuottoisin joukkue tässä, jonka markkinan koko on pieni. No, se on hyvä. Pupaa hyvää. Tai no tältä osin, että kai sitä marketin kootta voi kasvattaa sitten jatkossa. Otteluliput. No tää näyttää nollaa täällä vielä, koska kausi on alusta. Voi katsoa sitten runkosarjan lopussa varmaan. Sitten se näyttää jänskeltä. Sitten on vielä nämä aseta hinnat täällä. Otteluliput. Kioski. Löytyy 7 eri sorttia kioskista. Eikö siellä oikeasti enempää myydä? Vesipullo. Niin onks nää hei? Onko nää nyt Kanadan vai Yhdysvaltain dollareita? Tässä ei ole muuten kai kerrottu sitä. Ei ole tehty selväksi sitä. Sot, tää on kyllä nyt vähän huono juttu. Pitäisi olla kyllä, tai pitää varmaan olettaa, että se on aina se Kanadan dollari luonnollisesti. Mutta sitten nämä on yllättävän paljon, ja sitten nämä tuntuu jopa yllättävän vähältä. Että vesipullo 3 Kanadan dollaria. No se on vähän, se on halpaa. Hartwall Arena on kyllä paljon kalliimpi tohon nähden. Tän en mä tiedä, mistä mä niitä kurssisuhdanteita tiedän. Hetkinen, niin tää oli lasten pelipaita, siksi se oli halvempi. No siis hei, kyllä nyt, hei, onko näillä jotain vaikutusta? Koska nähtävästi niin jostain syystä Draisaitlin suositeltu hinta on suurempi kuin Connor McDavid ja siinä ei ole mitään järkeä. Ei realismia havaittavissa. Hei, mistä mä saan valittua nää?
Määritä kaikki automaattisesti, automaattinen määritys. Hei, ei kun miksi... mistä mä saan muuttaa ne, että keitä pelaajia nää on tässä? Onks ne vaan niinku automaattisesti ne, ketkä on jossain ykkösketjussa tai jotain tuolla? Hei, nyt jotain osviittaa tähän. Pysäköinti, pysäkkihinta. Jos toi on yhä Kanadan dollareissa tossa, et 19, niin sekin on kyllä yhä aika halpaa. Mä en näistä tiiä. Kommentoikaa, että kannattaako näitä muutella, koska mä nyt en vielä muuttele näitä hintoja. Tän mä voin muutella ne sitten seuraavalla kerralla ja pitää ne sitten siellä samassa sitten ainakin jonkun aikaa. Promot löytyy vielä täällä, että... Jos mä pistän tuosta, että pelipäivä. Aha. Valitse promo. Nää 4, ei kun 5 on samanhintaisia. Bobbleheadejä 3, siis yhä nää pelaajat. Mistä mä voin valita nää pelaajat? T-paita, hattu ja sitten huivit ja kiekot on... No kiekot on aika yllättävänkin halpoja. Miksi se vaan vois läntää jotain kiekkopromoja ympäri ämpäri sinne tänne? Annetaan kaikille kiekkoja ja sitten ne heittelee ihmiset, lapset toisiaan niillä kiekoilla siellä ja sitten, sitten on kivaa. No niin, käytetty jäljellä oleva budjetti. Ai, promobudjetti. Hei, pystyykö ton promobudjetinkin jostain säätämään? Vai onko se asetettu tonne valmiiksi? Koska muutenhan niitä voisi laittaa semmoset muutamat. Jos tossa jotain järkeä haluaa käyttää, niin totta kai niitä promoja pitää laittaa tasaisin väliajoin. Vaikka pistää 10 promoa, niin sitten pistää niitä keskimäärin 8-9 pelejä välein sinne. Okei, mutta olisiko ne nyt ne omistaja ja nää jutut siltä erää? Niin, vois myöskin siitä puhua, että kuinka usein näitä videoita tulee. Että nyt tässä aluksi, niin tää on aika hidasta. Voin sen luvata, että tää... Franchise Mode-sarja kulkee aika hitaasti tässä, nyt olisiko tuohon jouluun saakka. Sitten se alkaa kulkea vähän nopeammin, ainakin ennustaisin näin. Että nyt tässä tulisi video 6 päivän välein, mutta sitten joulun jälkeen voisi tulla vähän tiiviimmin, olisiko. Elikkä 6 päivän välein, niin se menee silleen, että jos tällä viikolla tuli esimerkiksi torstaina, sitten ensi viikolla tulee keskiviikko, ja seuraavalla viikolla tulee tiistaina, näin ollen se niinku vetää sitä aika jatkuma viikon päivittäin. Taaksepäin se yhden päivän verran per viikko. Mut sitten, tää Oilers Rights. Siellä on se R siellä perässä, koska aina pitää olla, jos tässä NRissä puhutaan jostain NHL-joukkueesta. Kykyjen etsintä, mitä? Miksi se on Tsekin liigassa? Mitä se tekee siellä? Ei se tee siellä yhtään mitään. Ehdota vaihtoa. Vaihtomarkkinat. Joukkue. Ai, tossa se näyttää noi pelipaikat, mut hei, mähän pystyn muokkaamaan ne pelipaikat ja vaihtaa, et ei tossa oo niinku mitään. Muokkaa vaihdettavia pelaajia. Mut eiks tää pitäis nyt kattoo ensin, että mitä meillä on vaihdettava. Miksi on Matt Hendrick siirtolistalla? Miksi? Sehän on, mitä mä katoin, niin sehän on pukukopissa semmonen kunnon johtaja täällä, kun mennään kattoo täältä tätä pelaaja-asennetta. Ja sitten näyttää tän pukukoppikemian kai tässä, niin tuolla on... Hetkinen. Okei, nyt siellä ei oo ketään. Missäs tämä Henriks oli? No viimeisen kerralla niin tää näytti Henriksin johtajaksi. Elikkä vaihteleeks noin? Kai ne sitten vaihtelee sitten per GM-mode, että ketkä sinne pistetään johtajiksi pukukoppia ja ketkä ei. Nykyinen yhteisarvo. Ei, Henkka on iskenyt taas. Nykyinen yhteisarvo. Eikä... Kai te tiedätte, mikä toi on englanniksi. Siis ei näin. Nyt on Henri taas suomentanut kyllä aivan pieleen. AHL:ssä sitten löytyy johtaja ihan kunnolla. Joku 63 overalla. Ja mikä tää tapaa pelaaja juttu ja miten se vaikuttaa mihinkään? Mä en tiedä. Davidsonin kaltainen tyyppi farmissa, jolla on keskitaso top 6. No tuohan jätkä kyllä tulee pelaamaan ihan varmasti, koska mä tuun kauppaan melkein kaikki hyvät jätkästä tästä joukkueesta pois heti tähän alkuun. Mutta se, että ketkä sinne tulisi tilalle, niin sekin on sitten tietysti ihan eri juttu toistaiseksi. Koska siis, mä siis ajattelin ihan legitisti vaan niinku pelaa tällä jengillä ihan surkeen kauden tähän alkuun. Siis ihan vaan täyttä rebuildia tässä alussa. Mutta... Millä meiningeillä? Siis on kiva jotain ihme 18-20-vuotiaita, semmosia tässä vaiheessa tosi huonoja pelaajia, mitkä pistetään farmiin ja sitten mä tuun peluttaa jotain 78 kokonaisessa äijii varmaan varsinaisessa kokoonpanossa, jos niillä on jotain potentiaalia. Elikkäs. Mikä on sopimustarjouksen korvaus? Onks tää taas joku huono suomennos? Ai niin, tässä oli nää ohjeet, noin mä muistinkin.
toi oli niin kuin jo joskus vanhasta. Näitä ei kai ole muutettu vähän aikaan. Tosin noita palkkarajoja on muutettu, mutta se mitä ne vastaa, niin niitä ei ole muutettu. Et siellä on yhä tuo seuraavien 4 vuoden ykköskierroksen varaukset. Toi oli sama tilanne joskus 2011. Joo. Näytä sopimukset. Miksi ne pitää näyttää tälleen palkeittain? Onko tässä niin kuin silleen, että no joo, ymmärrän, tässä on koko pelaajan yhteisveto, mutta tää on niinku vaan semmonen pieni otos jostain pelaajainfosta. Esimerkiksi, mistä on 500 000 Edmontonilla purkusakkoa? Mä en nyt muista tätä historian otantaa, et jos joku voi kommentoida, niin sitten olisi kiva tietää. Ja näyttääks nää taas kokonaisuusjärjestyksessä nää? Okei. Miksi täällä ei ole McDavidi? Ai siksi, että silloin joo. Elikkä tässä on nää, joiden sopimus päättyy ensi kauteen, että mä en odota yhtään, että tää joukkue niinku menestyisi ehkä, tai edes pääsisi pudotuspeleihin, kun ehkä vasta jossain vuosina 4 tai 5, koska semmonen rebuild olisi osoittamassa, mutta totta kai niin, että sit pitäisi menestyä nopeasti sen jälkeen, ennen kuin tulee palkkakatto-ongelmia siinä jossain vuosien 8 tai 9 taitteessa alkaa varmaan, niitä tulee jo aika hulluna, tai no en tiedä oikeesti milloin, tää nyt oli vaan tämmönen villiveikkaus. Ja sitten kun mä koitin itse jo vähän simuloida noita pelejä, niinku tästä ennen kuin mä olin muokannut edes kokoonpanoja tai mitään, ja mä en tuolla Condorsissa muokannutkaan juuri melkein mitään, niin se pärjäs tosi huonosti, että mä en tiedä, pitää tuota AHL-joukkuettakin pitää silmällä siellä, koska siellä ne ainakin tästä alkuvuodesta tulee ne oikeet kunnon tulevaisuuden jehut olemaan, niin siltä pohjalta niin pitää vähän katsella niitä kyllä tarkalla silmällä tossa. Aha, Lucis Farmiin. No kyllä. Ai tästä ei pysty painaa ympyrää. Miksi ei pysty painaa ympyrää peruuttamalla, vaan pitää painaa X:ää, että peruuta. Huono. Ja tässä näkyy nämä tämän hetken roolit. Puljujärvi, Farmi, hyökkääjä. Kyllä vain. Ja joku Anton Lander. Olisiko tää pitänyt muokata? Kun tää Lander on ollut joka vuosi siinä kokoonpanojen rajalla about, mutta no. Katsotaas vielä vähän vapaita pelaajia. Tässä sitten vielä, eli 82 löytyy parhaimmillaan täältä. Ja joku Jared Cowen. No niin, sillähän on vielä vähän kehitysaskeleita tehtävänä. No ei kyllä paljon, jos se on top 6 potentiaali sillä. Mut kuitenkin 82 siellä hirveä palkka sillä. Joo, 44. Tätä mä mietin, että täällä näkyy myös näitä pelaajia. Euroopan ulkopuolella Erhoffan teki just sopimuksen tonne Kölniin, että senkin NHL-ura on kyllä aika lailla paketissa, että olisi voinut senkin kokonaisuutta laskea. Joo, kyllä kannatti näitä kokonaisuuksia laskea täältä, että täällä ei niin helposti nämä jotkut jätkät enää pääse NHL:ään. Niin kuin joku Mesaros esimerkiksi. Ja maalivahdeista voisi vaikka hankkia jonkun karriämön sinne. Sillä on oikein kakkosmaalivahdin rooli. Siis tämähän olisi ihan optimaalista. Katsotaan, lisää pelaaja seurantalistaan. Oikeesti. Häh? Mitäs tää toimii? Toimiiko tää silleen, että kun on joku liiga tarkastettu, sit sieltä on katsottu jotain pelaajia, niin sit vasta niitä pystyy näkemään täällä tai jotain, koska mä kyllä tiedän tarkalleen, että keitä pelaajia kannattaa pistää sitten seurantaa, mutta kuitenkin, niin tää nyt oli tämän videon oikeastaan tää melkeinpä pääjuttu, että kattoo vähän näitä juttuja tässä näin. Et pitää muistaa se, että koska tää on eka kausi, ja täältä yhä havitellaan niitä hyviä pelaajia ensi draftista kanssa, ehkä jopa sitäkin seuraavasta draftista vielä. Ehkäpä sitäkin seuraavasta. Niin sitä varten, niin mähän tarvii noita muiden joukkueiden ykköskierroksen varauksia täältä. Että mä muistan parhaimmillaan joskus NHL-13, kun mä dumppasin. Mä aloitin Kolumbuksella GM-modin NHL-13 ihan vaan kokeiluksi. Mä mietin, että kuinka monta ykköskierroksen varausvuoroa mä voisin niinku legitisti saada sieltä Kolumbukselle kauppaamalla vaan melkein kaikki pois. Niin paitsi sitten tietysti niitä lupauksia, eli oli mulla jo Niin 13 ykköskierroksen varausvuoroa pystyi saamaan jo ekalle vuodelle. Ja se idea oli siinä, minkä mä tajusin, niin oli se, että mä vähän rottailin siellä silleen, että mä simuloin sen ekan kauden, ja sitten mä katsoin, että ketkä sieltä jäi huonoille sijoille, ja sitten mä aloitin sen uudestaan, ja sitten kauppasin niiltä ne ykköskierroksen varaukset pois, jotka teki huonosti sillä kaudella sitten. Vois kyllä vähän rottailla tässäkin silleen ja katsoa, että mistä niitä sais silleen halolla, koska mä tiedän, että sitten kauden edetessä, kun ne sijoitukset alkaa selventyä, niin sitten tiettyjen joukkueiden ykköskierroksen nämä varausvaihtoehdot, niiden vaihtoarvo kasvaa yllättäen. Sitten ne tietysti, jotka menee varmuudella playoffeihin ja voittaa jonkun ihme runkosarjan sieltä, niin niiden ykköskierroksen varausvuoron toi vaihtoarvo on yllättävän alhainen sitten siinä vaiheessa. Ja sitten noita vaihdettavia myös kannattaa katsoa, että jos täältä löytyy jostain joukkueesta jotain semmosia niin kuin ylijäämää,
että jotkut joukkueet on esim. Vaikka, no, menestynymässä nyt niin hyvin, että ne ei todellakaan ole rebuildaamassa ja niillä on jotain omia draftivarauksia, mitä ne haluaa sitten, mistä ne haluaa eroon sen takia, koska ne haluaa jotain pelotettavia jätkiä tällä hetkellä siihen päälle, että ne pystyisi kamppailemaan Stanley Cupista. Niitäkin pitäisi löytyä täältä, mutta katsotaan tämä Anaheim ensin, koska siis, aha, no Anaheim nyt ensinnäkin haluaa kaikesta eroon, nähtävästi. Että se olisi, siinä olisi potentiaalisesti ykköskierroksen varaustyyppiä. Max Jones, okei, mutta ne ei halua siitä eroon. Se olisi 18-vuotias, se olisi hyvä. Mutta näillä kato alkaa olla jo vähän liian korkeat vaihtoarvot, että mä en tämmöisiä jätkiä halua vielä tiimiin, koska no, niillä on niin kovat vaihtoarvot, vaan voisi tietysti katsoa oman joukkueen vaihtoarvo ensin, että täällä on McDavid, täys vaihtoarvo, huippukorkein, no miksipäs ei. Puljujärvi, Draisaitl, Luutsitsi. Tää Luutsikin sopimushan on ihan älytön taas vaihteeksi, mutta sillä on ikää 28 ja sillä on 7 vuotta jäljellä. Että siis, jos ollaan nyt realistisia tässä, siis jos en olisi realisti, niin mä kauppasin Luutsikin joka tapauksessa, mutta koska ollaan sen verran realisteja, niin ei sitä varmaan kannata kaupata, että mä en tiedä, onko tää peli niin ovela, että jos on just solminut jo sopimuksen, niin kuin Luutsik solmi viime kesänä, itse sen kauppaa heti pois, niin mä muistan, että vielä jossain NHL 12, kun mä tein niin, että mä sainasin jonkun tyypin, ja sitten mä treidasin se heti pois, niin sitten joukkueen ja GM:n maine laski siitä. Että mä en tiedä, onko se niin ovelia tässä Luutsikin suhteen, mutta on toi sopimus ihan hirvittävä, mutta se on nyt vielä niin hyvä, että se voi kaupata sitten vasta vuosia myöhemmin. Voisin sanoa näin. Voisi tehdä silleen. No joo. Mitä mieltä? Nugent Hopkins, loistava kakkosentteri siitä. Tulee kehittymään paitsi, että ei niin hyvin kuin voisi ykkösketjussa. Tai no voi sitä peluttaa nyt tässä ainakin aluksi vaikka ykkösketjun oikeassa laidassa. Miksei? Siis oikeasti miksei? Ehkä pitää Eberle koittaa siellä niin kauan, kunnes toi muuttuu tarkaksi. Se saattaa muuttua tarkaksi aika nopeastikin ja se on niin ottavaa. Koska Eberlestä piti tulla huipputyyppi, mutta eipä siitä tullutkaan kuin semmonen kakkosketjun perus hyvä pelaaja. Caleb Jones top 6, noin hyvä vaihtoarvo. Joo, joku bää. Ja Reinhardtin vaihtoarvo laskin ihan tarkoituksella, koska se on huono mun mielestä. Niemeläinen, tota en muokannut silloin top 4 alun perin tuolla. Ja sitten Slepyshev, no nää on näitä jätkiä, joita kannattaa koittaa tässä. Mutta muuten ei. Elikkä. Potentiaalin kannalta voisi tota vähän niinku, ei ennemmin se vaihtoarvo, vaan potentiaalin kannalta katsoa näitä jätkiä täällä. Elikkä jos katsotaan, niin ensinnäkin, siis maalivahdit, ei. Ei siis, no me täällä on Talbot. No ihan hyvin se on nyt täällä viime aikoina pelannut oikeassa elämässä, mutta kuitenkin. Tää ei tuskin, tai siis tuskin vielä riittää, sanotaanko vaan näin. Että semmonen tarvisi jostain, mutta katsotaan noi kartoitetaan noi vaihtoehdot kohta, mutta sit vois katsoa vaikkapa puolustusta. Että tässä joukkueessahan on Klefbom ja Adam Larsson. Niillä on molemmilla matala eliitti, mikä tarkoittaa sitä, ne on samanikäisiä. Että näitä, ja sitten muistakaa, että Klefbom on lefti ja Larsson on raitti, jos kätisyksillä on jotain väliä, mä en tiedä. Niin, näitä pelotetaan ykkösparissa ihan siis tappiin saakka. Ei ole muita vaihtoehtoja. Nurse, silloin keskitaso, top 4 pakki kelpaa sille. Niemeläin, no odotetaan sitä, kait. Jotenka, mä en tiedä, että onko se top 6 sitten ihan solid vielä tässä vaiheessa. Että mä haluaisin vielä ainakin yhden eliitin, ainakin yhden top 4 pakin. Ja sitten loput voi hoitaa drafteista. Mä en sillä ole väliä, että koitetaan kasvattaa semmoista perusrunkoa tähän joukkueeseen, missä on vähän vaihtuvuutta, ja mun mielestä kai se vaihtuvuus on hyvä asia, että se vaikuttaa asenteeseen, että tulee vähemmän treidejä sitten myöhemmin silloin, kun ollaan toivottavasti kamppailemassa kapista joku vuosi, niin silloin siinä tilanteessa niin ei kannata alkaa tekemään mitään ihme joukkueen uudelleen väsäistä, vaan silloin ne vakiopelaajat silloin siihen tarvii sen muutaman pakin täältä näin. Elikkäs semmosia nuoria eliittipakkeja, jotka voi olla niin hyviä kuin Klefbom ja Larsson vasta sitten, kun ne on tarkalla eliitillä. Elikkä niitten ikä olisi silloin about 20 maksimissaan, semmosia jätkiä. 20 maksimissaan, tuo kuulostaa ihan järkevältä. Ja niitä voi pelottaa sitä farmissa, miten sattuu ja sietää. Mutta itsessään niin, no tässä on Draisaitl, Puljärvi, McDavid on tuleva ykkösketju hyvin pitkälle tulevaisuuteen. Ja kaipa nää roolitkin täsmää. Eiks täsmääkin?
työmyyrä, no ei kelpaa, mä muokkaan sut. Siis yhä, jos niillä rooleilla on jotain väliä, en tiedä. Eli tohon ykkösketjuun tuskin, niin siihen on kukaan niin sanotusti tunkemassa, ainakaan lähiaikoina. Mut kakkosketjussa on tilaa valtavasti joillekin eliittijätkille. Täältähän löytyy hetkinen, otetaan nää hyökkäät täsmällisesti, niin siinä on Nugent Hopkins, joo, mutta Eberlellä loppuu kohta potentiaali. Sillä on 3 vuotta sopimusta jäljellä. Se tuskin tosta kauheesti enää kehittyy, vois kaupata, koska se nyt on enemmänkin semmonen skillipelaaja, joka vaatii sen top 6 paikka, mutta mä ajattelin, että pitäisi olla tosi vahva top 6 tässä joukkueessa, sen mä vaadin. Tosi vahva top 6, ok, vahva top 9 nelosketjulla nyt ei niin väliä, siis no, tää nyt on ihan melkein itsestäänselvää ajattelua, mutta kuitenkin. Zach Cassian tuskin kehittyy paljonkaan, mutta Slepyshev on projektio. Muuten niin eipä oikeastaan hetkinen. Tästä näin potentiaalin mukaan. Slepyshev joo, Tyler Pitlikin voi odottaa mihin se kehittyy. Bensonista ei ole mitään havaintoa. Mutta ei muuten niin, hyökkäyksessä on kyllä paljon enemmän vajetta kuin sitten puolustuslupausten osalta. Mutta kyllä täälläkin tarvii paikkausta. Tarvii joo, aika paljon. Ei se Slepyshev tuohon kyllä riitä. Sitä voi nyt peluttaa vähän aikaa, tai no en tiedä vielä tällä kaudella. Varmaan tällä kaudella vielä farmissa Slepyshev, en tiedä. Katsotaan, miten noi kokonaisuus muotoutuu. Tai no siis nimenomaan, koska mä en tiedä, niin silloinhan mun pitää kysyä katsojilta neuvoa aivan näin, ja kannattaakin. Jotenka Anaheim katsottiin jo, mutta ei potentiaalin puitteista vielä. Täältä löytyy Richie, silloin eliittimatala lähtisi noin halalla, ikää 20, aika optimaalista jopa. Richie voisi koittaa, toi on yksi potentiaalinen vaihtoehto. Voidaan kirjata tästä näin ylös. Nick Richie olisi aika hyvä vaihtoehto. Mitäs sitten muuta? Silverberg on aika vanha, Rakkeli joo, top 9 hyökkäjät. Vaat. Tässä huomaa, kato, kun on 18, 19, 21, 22, niin vähän vaihtoarvo laskee per ikävuosi tässä. Mutta sinänsä top 9 iä, niin kohtaan ei oo kyllä niin paljon kiinnostusta. Puolustuksesta täältä löytyy sitä Jacob Larsson. Se olisi tämmönen potentiaalinen vaihtoehto. Kato, kun silloin se eliitti matala siellä, joo, mutta se on kuitenkin eliitti. Että kyllä se nyt johonkin kehittyy, jos tää oikeissa paikoissa peluttaa. Näin mä ainakin itse olisin ymmärtänyt tämän asian. Tossa olisi Brandon Montour, silläkin on myös matala. Gibson olisi kyllä hyvä, mutta sillä on kyllä aivan liian kova vaihtoarvo tässä tapauksessa. Entäs Arizona? Täällä ei ole kyllä mitään haluttavan tason maalivahteja. Puolustuksessa on kyllä tämä Arizona, näyttää kyllä pelottavan hyvältä. Chikrin ja Ekman Larsson, sieltä älyttömät vaihtoarvot. Anthony DeAngelo on kyllä riski, mutta sitä voisi koittaa. Kyllä mä haluan ottaa riskejä, mä haluan nähdä, miten nämä jätkät pystyy kehittyä. Kato mun alaisuudessa, kun mä pystyn antamaan niille paljon vastuuta ainakin tässä ekoina vuosina. Dylan Stromilla on jopa, voisin sanoa, että yllättävän vähän vaihtoarvoa. Mutta se on kyllä sentteri, se on eliitti. En mä lähes kuitenkaan kattelee, mutta Duclair on sitten toinen vaihtoehto. Duclair on yllättävän halpa. Okei, sitten Boston. Täälläkään tuskin on kukaan valmis luopumaan yhtään mistään. Pasternakilla on kova vaihtoarvo. Spooneri on vähän ja liian kallis. DeBrusk olisi varmaan aika hyvä. Tässä on paljon hyviä jäjiä. Täältä voisi tehdä vaikka jonkun megadealin Bostonista. No niin kuin Boston hankki niin paljon niitä ykköskierroksen varausvuoroja tuossa jossain välissä. Ja Bostonit löytyy Sborl, Krug, Carlo top 4, mutta ei eliittiä kuitenkaan. Morrow on peräti 23 jo, mutta sillä on kyllä säälittävä heikko vaihtoarvo jo. Mut tässä niin Zborilla ja Carlolla on sama vaihtoarvo. Molemmat on toki sama ikäisiä, mutta silti niinku 16 pykälää parempi kokonaisuus. Tätä mä en tajuu. Mikäs kummallinen juttu tää on? Ja maalivahdeista siellä on Malcolm Subban. Se olisi houkutteleva yksi maalivahtivaihtoehto ainakin tähän alkuun, koska sen saisi aika halvalla. Sitten Buffalossa. Sielläkään ei oikein ole maalivahdi. En mä tuohon Leenerin lähde, se on kuitenkin 2-5 jo. Sitten pakeissa. No, Ristolainen on kyllä ihan liian kallis tähän paikkaan. Mikä on Gyyle? Ikää vasta 19, top 4 keskitasona ja lähtisi noin halvalla. Kyllä kiinnostaisi. Brendan Gyyle. Muuten ei kyllä kiinnosta mikään muu Buffalon pakki. Hyökkäyksessä Aikkel on pikkasen liian kallis, samoin Reinhardt, samoin Nylander, samoin O'Reilly.
Ennis on jo 26. En yllätä, että vaihtoarvo on noin heikko. Asplund, hirveä vaihtoarvo, vaikka, no joo. Carrier, silläkin on yllättävän huono vaihtoarvo, vaikka se on vasta 21-vuotias. Hetkinen, tämähän yllättäen alkoi kiinnostaa kyllä pikkuhiljaa tuo Carrier tossa. En mä tiedä niitä top-yseistä, niitähän voi hankkia ihan niinku syvennykseksi, joukkueen syventäjiksi sitten ihan itse, vaikka jostain vapaasta pelaajista sen tasoisin jatkiin, näin mä oon ymmärtänyt. Okei, Hyljän Gatierin saisi Karolainasta kyllä tosi halvalla. Aho ja Lindholm on kyllä ihan liian kalliita tähän paikkaan. Teräväinen olisi kyllä yllättävän halpa jopa, sanoisin. Saisiko hankki Teukka? Ei. Siitä tulisi ihan semmonen heittelehti NHL:ssä. Saarella olisi kuitenkin yksi vaihtoehto myös. Kattokaa, kun näiden kokonaisuudet on näin heikkoa, niin ne tarjoaa näitä aika yllättävän halvalla jotain. Nikölää, Ruata täällä sun muuta. Totas Columbus sitten. Niin, oliks näilläkin jotain varausvuoroja täällä? Ei, no ei halua noista varausvuorosta eroon. Mikä tossa sitten on, tää vaihdettavat? Vaihdettavat. Onks se joku niinku järjestys, mut silti ne ei oo mitenkään niinku valmis luopumaan kuitenkaan varsinaiset. Mistään? Joku Ilari Melart täällä, yes. Dubois, Verenski, hullut vaihtoarvot siellä. Murray samaa myös. Savard, Jones, Seth Jones, noin heikko vaihtoarvo. No ei kyllä kiinnosta kuitenkaan. Kai hirveä kasa eliittejä näillä Columbuksella täällä. Sony Milano. Noin halvalla lähtisi. Se olisi vasen laiturikin vielä. Siinä voisi olla tulevaisuuden luutsikin paikkaa. Mutta ei, kun se luutsik on kuitenkin vielä 88. Elänyt siihen lähe. Wennberg, Björkstrand. Nää on yhtä kovaa vaihtoarvoisia. Abramoville ei ole sopimusta. Kannattaisiko tuommoista kokeilla? Mitä mieltä näistä, että kun ei ole sopimusta? Tai sitten, että kannattaako näitä niin kuin ottaa? Että, tai sitten se, että jos on tulokassopimus, niin kun jollain Wennbergillä, niin johtaako se sitten helpommin siihen, että tulisi jotain palkkakatto-ongelmia nopeammin tulevaisuudessa? Nutivaara tommonen. Okei, ja sitten tässä oli nämä loput top 9 hyökkääjät ja top 6 pakit. Kyllä mä tykkäisin hankkia näitä nuoria jätkiä tosi paljon sille, että vetäis vaan semmoisen kunnon rebuildin tähän, siis ihan täyteellisen rebuildin. Okei, sitten Doug, heiku hetkinen, aika jännä järjestys, GM-modessa Columbus on ennen Calgaryä. Mitäs kummaa? Tää aakkosen sisällä oleva järjestyshän on hieman hämmentävä. Mä en oo tämmöstä edes huomannut aikaisemmin. Onks tuo joku bugi? En tiedä, mutta täällä on Katsakil on kyllä älytön vaihtoarvo. Gadre, hyi. Bennett lähtis noin helpolla. Onks joku kokeillut semmoista, että vaan stäkkää jonkun tiimi, joilla on matala eliittipotentiaali jätkillä ja kattoo, että mitä niistä tulee sit myöhemmin? Vois se olla ihan järkevä idea. Ehkäpä molemmat näistä sais yllättävän halvalla. Mut mitä mä oikein hypätän näistä vaihtoarvoista sinänsä, että nääkin on jotenkin matemaattisesti määritelty siellä. Siihen vaikuttaa ikä ja kokonaisuus ja sitten se potentiaali, kai palkkakin. Mut muuten ei kyllä tuu oikein mieleen täältä. Kylington voisi olla, se olisi kyllä semmonen riski tuo Kylington jo. Katoinko mä edes maalivahteja sit edelliseltä joukkueelta? Ei kyllä täytealoittajiin ei oo kyllä kiinnostusta. Niin täällä oli Korpisalo. Ei kyllä oikein. Tosin mä oon yllättynyt, että ne ei halua näistä eroon kuitenkaan mistään näistä jätkistä. Koska niillä on kuitenkin vähän yllättävän paljon noita maalivahti. Potentiaalisia maalivahteja tuolla, jotka kaikki on niin melkein samaa ikäisiä jo tuolla. Että. Niin ja oli sitten Karolainallakin omat maalivahdit myös. Nedeljkovic, aloittava maalivahti. Ei taida. Chicagolla tuskin on paljon prospekteja. Mä luulen, että eikö ne sattumalta halus vaikka varausvuoroista eroa? No ei ihan, mutta Anaheim halus. Niitä pitää kyllä katsoa. Pitää ainakin yksi Anaheimilta ryöstää, että ei täällä oikeasti niinku muuta kuin joku Panarin. Debrinkat. Smaltz. Ei oikein muita hyökkääjä. Pokka. Ja muilla ei ole oikein edes vaihtoarvoa. Ne halusi jostain seiskapakeista eroon. Mitä ihmettä menee seiskapakeilla teko? Ei ne kuitenkaan
kehity kunnon jätkiksi. Coloradolle ei oikein näytä, paitsi Meloche taas. Tommonen. Kattokaa nyt, on 6 pakilainen kokonaisuus on 83, niin about sama vaihtoarvo. Että onks niinku Melochesta projected 83 kokonaisuus tai jotain ton perusteella. Kato, kun tommoset matala äijät, niin eiks ne kannattais niinku saada tänne omaan tiimiin jo aika aikaisessa vaiheessa, että mä ehtisin kehittää niitä niinku kunnolla niille kuuluvalla tavalla tai muuta vastaavaa. No nyt on ranta sellaista vaihtoarvoa täällä sentään, mikä on ihan realistista. En tiedä, olisiko niin realistista, että sillä on enemmän kuin McKinnonilla ja Duchennilla, mutta jossain tässä välissä niinku se pitäisi mun mielestä kyllä realistisesti olla, että yllättävän vähän muuten Coloradolla näitä prospekteja. Yllättävän vähän. Siinä nämä maalivahdit vielä. Ei siellä ole kuin Varlamov. Muut ei kyllä. Calvin Picard, mutta se on jo 24-vuotias. Pitäisi pelata paljon, että se kehittyy yhtään mihinkään. Samoin täälläkin kyllä Dallasin maalivahtiosasto näyttää heikolta. Hyökkäistä, no Benni on jo liian vanha näköjään, mutta se eikin kyllä löytyy. Dickinson, Eakin, tämä Roope Hintsi voisi olla myös semmonen, että pitäisikö semmonen sieltä hankkia kenties? No, Klingberg on kyllä liian kallis, ei kiinnosta, Honka. Lindeli olisi se matala myös siellä, sitä voisi kokeilla. Hansson top 6, ei kai. Detroit, voisi aloittaa pakkeen jälkeen, pitää muistaa ne katsoa ne maalivahdit. Russo, Saarijärvellä on noin kova potentiaali, vaikka se on top 6 vaan. Kyllä se kokonaisuus näköjään vaikuttaa yllättävän paljon tuohon vaihtoarvoon. Että mikä niillä on? Huonolla jätkillä kestää kehittyä vai niin pitkään tai jotain? En tiedä. Mutta kyllä ne pitäisi kehittyä sieltä. Sehän se juttu tässä onkin. Brasek 24 eliitti. Ei, en kyllä lähtisi tohon linjalle vielä ainakaan. Koska ei nyt vielä tarvii sen maalivahdin olla hyvä. Että kyllä Talbot kelpaa tässä alussa vallan mainiosti. Antoni Mant. Tää voisi olla mielenkiintoinen. Svechnikov myös. Larkin on vähän jo liikaa. Sitten täältä löytyy Jurkola yllättävän vähän, mutta se on jo 23. En tiedä oikein, onko tässä muuta jänskää. Julius Vähätalo siellä. Silläkin oikeasti alin. No niin, se on sillä teipisissä. Niitä on niin paljon SM-liigassa semmosia, enkä jaksanut muokata niitä. No niin, katsotaan vaihtoarvot. Barkov, Huber, Deau. Nyt tässä on hyökkääjät mulla näköisellä. Malgin top 6 matala. McCann on vielä vähemmän jopa. No se on vuoden vanhempi. Pitäisikö hankkii oikein kunnon noormarkkulainen tosta? Siis tommosella AHL top 6 jätkilläkin on noin kovat vaihtoarvot. Siis noitahan voi dumpata ihan huolella. Harvoin kun niitä ei nyt omassa joukkueessa ollut niin paljon saatavilla. Ois voinut laittaa kyllä. Ekblarilla on aika kova vaihtoarvo. Pysik 24V ja 82, ei se ole kyllä paljon aikaa enää, jos tota aikoo peluttaa, mutta oikeesti mullahan on tällä kaudella vielä Sekera ja Russeli ja tämmöset. Russeli mä kyllä tiedän, jo se kyllä kaupataan jossain vaihtotakareilla kyllä ihan varmasti. Siis ihan sama mitä, mä kauppaan sen kuitenkin, koska sillä on se vuoden sopimus siellä, niin siis oikeesti ei sillä tee mitään. Matheson olisi hyvä. Mutta muuten täällä Floridassa kyllä ei oikein, että täällä maalivahtajakaan ollut, ne haluaa oikeasti luongosta eroon. Mitä ihmettä? Joo, jotain täytealoittajia siellä Montenblöötä. Ei oo ketään muuta kuin Quickki tuolla. Dauti, täysvaihtoarvo, no sehän on mukavaa. Ei, täällä ei kyllä oo muuta kiinnostavaa, ei oo mitään kiinnostavaa tuolla. Kemppe, en usko. Ne haluu, hei, tässä on varma. Ne haluu Spencer Watsonista eroa. Mä hankin tän Watsonin siis niinku ihan varmasti tohon ensi jaksoon mennessä, vaikka sillä on yllättävän kova vaihtoehto, mutta ne haluu sitä eroa. Mä en tiedä paljon se vaikuttaa, mutta se kuulostaa hyvältä, niin että se kannattaa hankkia sieltä. Se on keskitasoinen potentiaali, joka meinaa sitä, että sen koko aika ei vaikuta siihen potentiaaliin tai kokonaisuuden nousuun tässä pelissä. Ei tää peli voi niin ovela olla. Ei kai.
Minnesotassa. Hei, muuten. Mä pistin Clayton Kellerin tänne Arizonaan, mutta jostain syystä sitä ei näy täällä. Oho, oho, Minnesota näyttää hyvältä. Ne haluu eroon Joel Eriksson Eekistä. Okei, tää on kyllä hyvä. Vois koittaa. Kuulostaa yllättävän hyvältä. Siis miksi Minnesota? Siis miksi, eihän nyt ole liigan huipulla tai mitään. No nähtävästi tässä pelissä simulaatiosysteemi olettaa, että Minnesota kamppailee Stanley Cupista sitten nähtävästi. Tuossa olisi Riley, sekin on vaihtoehto. Maalivahdeessa ei oikeastaan. Ne haluu Kähkösestä eroa. Eikö tosta voisi tulla ihan hyvä kakkosmaalivahti? Voisi tuota Kähköstäkin miettiä. Tehdään ison tradein tuossa kohtapuoliin sitten Minneston kanssa vaikka. Eikö Kähkösestä tulisi ihan ok kakkosmaalivahti sitten? Okei. Tässä on vielä parempi vaihtoehto. Zach Fucalei, ne haluu siitä eroon. Montreal haluu Fucaleista eroon, koska siellä on se price, se on ihan älytön. Ei näköjään tarvi edes kakkosmaalivahtia siellä. Ne haluu voittaa näköjään. Onks muualla jotain? No ne haluu... No ei. Ei oo. Jotain AHL-pakkeja siellä. Sergachev, hirveä vaihtoarvo. Aivan kamala. Julesen, Beaulieu. Beaulieu on kyllä varmaan vähän liian vanha. Galchenyuk, älytön, Lehkon. Ei, ne haluu Serbakista eroon. No niin. Joo, Montrealin kanssa tulossa huippudiili kohta, Sherbak ja Fugale. Ja vois vaikka ottaa, että Veidemonkin sieltä samalla. Tehdä semmosen kunnon blockbuster-tradin Montrealin kanssa. Siinä tulevaisuuden kaksi kärkilaituria, Puljujärvi ja Sherbak. Eikö se olisi mitään? No entäs sitten, New Jersey, se on New Jersey Devils. Joo, joku Palmieri. Haal, Henry Sakkasta, ne ei halua eroa, sillä on kyllä liian kova vaihtoarvo. Reed Boucher, Bastian Spears, Bennett Kalinin. Okei. Ihan jänskää kamaa asia, siellä on vielä oikeasti joku teiden pyykis siellä. Ei oikeastaan ole täällä pakistossa mitään niin ihmeellistä. Ja täällä on Mackenzie Blackwood, ei sekään itsessään, kun ei halua sitä eroon. Olipa yllättävän HMV-joukku, elikkä mikäs se olikaan? HMV. En muista, hetkinen. Täälläkin ne haluu joistaa eroa. Täällä on taas joku Veimelka. Onko se jotain tsekkiläisiä veljeksiä? Varmaan. Juuse Saroksella aika kova vaihtoarvo. Tota ei kyllä pysty saamaan tuota. Pakistossa Nashvilleltä löytyy... Ne haluis jostain Alardista eroa. No se on kuitenkin joku seiskapakki. En mä noin huonoihin potentiaaleihin lähe. Johansson, Forsberg, Wilson. Noin vanha. Hei, Kamene vois ihan jänskä. Mitä, eiku hetkinen. No, te tietysti muistatte Kamenevi vaan semmosena huligaanina jostain junnujen finaalista esim. Niin ei kai sitten siinä enempää. New York Islanders, eikö nää haluaisi jostain eroa vaikkapa? Eipä näköjään. Tavares, Dal Colley, Barzal on noin kova. Strom, Hosangille yllättävän vähän vaihtoarvoa. Voisi miettiä tuota Hosangia kanssa. On paljon vaihtoehtoja. No tossa on nyt se Otto Koivula, minkä joku halusi, että vähän boostaa potentiaalia. Mä vähän boostasin sitä. Nelostain Chimerasta eroa. No ei kyllä oikeastaan kiinnostaisi. Pulak. No silloin toi korkea tuolla, niin hirveä vaihtoarvo tietysti sen takia. Entäs maalivahdeessa? Se on joku Linus Söderström, mutta ei oikein muuta. Ei kyllä... Hosang jäi tuolta vaan päähän. Ne haluis Halverssonista eroon. No se on varaa. Kähkönen on parempi. Joten ei tarvii miettiä sitä sen enempää. Täällä vois hankkia jotain suomalaisväriä jostain Tarmo Reunasesta. Top 6 keskitasoinen. Voisi kehittyä ihan vakiokokoopanon jätkäksi vuosien saatossa. Sitten on Sean Day, mutta ne ei halua sitä eroa. Se on se matala, sillä on vähän epävarmuustekijöitä siellä. Viisi. Tommonen, ei. Buchnevits voisi olla kyllä jänskä myös. Ei kai. Tässä on kyllä aika paljon vaihtoehtoja.
Ne haluaa alimmista hyökkäistä eroa. Miksi ne haluaa paremmista pelaajista? Eikö Rangers kuitenkin pitäisi lähtökohtaisesti olla ihan hyvä jengi? Täältä löytyy Colin White, tommonen. Lazar, Paul. Yllättävän kova tuo Paulikin tuolla. Ja noistaan Nurmesta eroon. Carson noin kova. Siit, ei, ei, oho, ne haluu Chabotista eroon. Tos voisi olla taas kyllä semmonen sauma. Chabot ja pistää vaikka Sieloffin siihen samaa. Eiks tässä olisi, tässä on kyllä diilitekosilla. Miten joku, siis miten joku Ottava, jolla on noin heikko pakkiarsenaali, niin oikeesti haluu jostain niisten kärkipakkiprospektista eroon? En taju, ei ole realistista. Eikä sillä realismilla sinänsä ole väliä tässä. Tämä on simulaatio. Filin pakit, Provor. Ah, kauhea. No Sanheimin saisi kyllä yllättävän halvalla. Moran ja Heggi. Ei. Entäs hyökkäät? Konekni. Ei oo kyllä yllättävän heikko oli tämä. Tämäkin varustamu täältä, mutta entäs Pittsburghi sitten? Eikö voisi olettaa, että... No joo, Daniel Sprongi. Ne haluu Sprongista eroon. Joo. Sprongista eroon. Toi on kyllä... Siis niitten kärki prospektista. Toi olisi kyllä jänskää miettiä. Sprongi. Ei muuta kuitenkaan tuolla. Pulio määt. Liian kovat vaihtoarvot. Schultz Dumoulinkin, niin... Pörsi Almari ja maalivahteina. Tossa olisi tommonen Kustassa, mutta ne ei halua siitä kuitenkaan eroa, vaikka se on eliitti matala. Jaa, kummallista, että ne ei halua Gustafssonista eroon. Ehkä ne haluaa siitä eroa jossain vaiheessa. No täällä on sentään Jonesi, sillä on kovat vaihtoarvot, ei sitä pysty tavoittelemaan millään. Ja täälläkin on vaan joku, hei. Eliitti matala ruoalla, ikää 19. Joo. Mitä jos tota vaikka vähän koettais? Tää oli San Joseessa. San Josekin kamppailee kapista, mutta ne ei halua näköjään oikein mistään eroon täällä. Mitäs hyökkäissä? Hertel yllättävän... Ui, tossa Goldobi. Noni. Kyllä se San Jose jostain haluaa eroon näköjään. Goldobinista. Gregorista. Tässäkin on kyllä blockbuster trade tiedossa tässä. Vaikka heittää tuon Helevkan siihen vaikka. Ja eikö täällä ole vielä, että nämä ei halua varausvuorosta eroa? Oho. Jaa. Okei, joukkueita ei ole kuitenkaan paljon enää jäljellä. St. Louis Bluesikin haluaa jostain eroa, mutta ei mistään kärkiprospekteista, niin kuin Barbashevista. Joku Povratti, Schmalzi, niin no joo, no jostain Musilista haluu eroa, mut ei se nyt kyllä oikee. Eiku tossa. No nää on top 6 pakkeja, joilla on yllättävän kova vaihtoarvo, että en mä tohon lähtis vaikkakin, ne haluu näköjään niistä eroon. Entäs täällä? Täällä on 2 aloittavaa maalivahdin potentiaalia, josta ne haluu eroon, Fitzpatrick ja Husso. No niin, no tässäkin olisi mietittävää. Fitzpatrick tai Husso, pitää verrata vähän noita vaihtoarvoja vielä ja sitä, että miten se pystyisi toteuttaa tilakilpailija, kun vertaa Montrealiin, niin no, se on myös kilpailija. Eikö hetkinen, jos ne on kilpailijoita, niin eikö ne silloin halua pelaajia, mutta jos ne on toiveikkaita, niin silloinhan ne on niinku vaan pudotuspelipaikkaa havittelevia. Mutta me ollaan jälleenrakentajia, me toimitaan kuin jälleenrakentajat. Niin se meni joo. Ei se tila kuvannut joukkojen välistä suhdetta, niin kuin vielä jossain NHL 13. Vaan sitä, että missä tilassa niiden franchise on tällä hetkellä. Okei. Tampa. No ne, joku Libor Hajek. Yllättävän vähän draftiprospekteja, tai siis pakkiprospekteja Tampalla. No hyökkäyksessä niillä onkin sitten. Ernie, yllättävän heikolla vaihtoarvolla. Ernieitä voisi tavoitella kanssa. No, Mesnikovilla on vielä vähemmän vaihtoarvoa. No joo, joo. Pointti ja tämmöstä hauskaa. Joona Tammela haluu eroon siitä. No, entäs sitten? No niin.
Juu, Toronto. Matthews, Nylander ja Marneri siellä. Timasov, Johnson, Kapane, Raikkel. Hetkinen, miksi Kapasen ja Raikkelin vaihtoarvo on näin lähellä toisiaan? Oikeasti Kapasen voisi kyllä ryöstää tuolta. Siis nähtävästi, miten Raikkeli ja miten näiden vaihtoarvot on näin lähellä toisiaan? En ymmärrä. Onko tässä joku sisärakennettu semmoisen Kapasen blokki, että sitten ei vaan voi kehittyä parempaa, ja se tiedostaa tuon vaihtoarvossa, koska mitään muuta mä en oikeastaan edes keksi tossa, koska se on noin nuori kuitenkin. Niin mitä ihmettä. Onko se siitä kokonaisuudesta? No voi voi. Maalivahdeissa niillä on Andersen, ei näköjään muuta. Se on kyllä niitten heikkous prospektiosastolla. Saitsevilla on noin vähän vaihtoarvoa. No mut ei mä nyt vielä tällä kaudella voi mitään hyviä jätkiä kaivaa tuolta. Dermot on top 6 korkea. Eiks Vancouverkin niin kattoo näitä tiloja tässä? Vois kattoo näitä tiloja tässä. Mitä? Mestari Washington. Arizona on jälleenrakentaja. No ei täällä kuitenkaan paljon jälleenrakentajia oo. Ja täällä on kuin Toronto, Arizona, Buffalo, Carolina. 4 jälleenrakentajaa. No niin, nyt on ainakin juolevin vaihtoarvo kohdallaan täällä Vancouverin pakistossa. Kai niillä on Demko täällä. No niin, on Demko, selvä. Nää luu Milleristä eroon. Ei kiinnosta. Ei tuolla oikeastaan mitään järkevää. Bowserilla on kova vaihtoarvo. Ei. Pärssillä on yllättävän huono, mutta löytyy... No niin. Ei tää kyllä houkuta paljon toi Vancouver täältä. Sitten on vielä Winnipeg Washington. Jos näillä olisi jotain, mistä ne haluaisi kenties ero... Ei ne oikein. Connor Ehlers. Nick Petanilla yllättävän heikko vaihtoarvo. Voisi napata. Eipä täällä oikeastaan muuta. Koska yllättävästi, ymmärrettävästi se koko aika ei vaikuta siihen Morrissey kanssa. Ois ihan jees. Mut ei kai oikein muuta täällä. Sitten maalivahdit vielä, niin Hellebuyck, Comrie ja sitten näillä ei oo mitään vaihtoarvonäköjä noilla jätkillä. No niillä on kai Hellebuyck ja Comrie kai riittää. Ne haluu Liam O'Brienista eroa. No sille ei kai oo mitään potentiaalia täällä. Täällä on Samsonov. Sillä on potentiaalia ihan kivasti, joo. Ja sitten hyökkäyksessä, siellä on Kuznetsov, siellä on Vrana, sillä on ihan semi-hyvä. Sanfordin mä muokkaan, siltä pyysi joku muokkaa, vois vaikka hankkia sen tiimiin noilla statseilla. Ja sitten täältä löytyy Orlo, mutta se on noin vanha Johansson. No, tästä voisi sitten lähteä miettimään, että mitä oikein haluaisi. Mä kyllä ennemminkin kallistuisin noiden blockbuster-tradien puoleen jonkun Minnesotan, Montrealin ja katsotaan tää loppuun, että keillä kaikilla joukkueilla on nää draftipaikat punaisella. Mutta täältä perusteelta sitten seuraavaan jaksoon sitten 6 päivän päässä. Siinä pääsee varmaan jo simuloimaan, koska mä nyt halusin vielä toteuttaa tän, että mikä on tää joukkueen visio tässä tulevaisuuden kannalta, koska ei kannata tehdä mitään hätäisiä johtopäätöksiä tässä heti alussa, että kannattaa antaa aikaa, että jos kunnolla vasta sitten kun joukkue porskuttaa joskus vuosia eteenpäin tästä, niin sitten vasta voi alkaa vähän nopeammalla tahdilla miettiä niitä siirtoja sun muuta. Toki silloin on palkkakatto-ongelmia ihan varmasti, vaan sitten katsotaan miten kausi etenee tuossa. Toteuttaa jotain pelaajatreidejä sitä varten, sitä ensi draftia varten, koska sinne pitää panostaa. Näihin ekoihin drafteihin nyt tässä 2 ekana vuotena, niin niihin pitää panostaa, niihin pitää heittää sitä jätkää sieltä assets-listalta, mitä vaan löytyy. Oh shit, olipa aika moka. No, vedetään uudestaan tää koko hoito. Mulla oli ne vuodet väärinpäin tuolla, mä en edes huomannut sitä. Elikkä joo, no niin, nyt aletaan listaa tässä, että keillä kaikilla joukkueilla on punaisella. Nyt on kunnon facepalmit siellä kaikilla katsojilla, jotka vielä näinkin pitkällä on mukana. Niin, tuo tulee muuten sen joukkueen lyhenteen mukaan toi järjestys, missä ne esittää ne joukkueet tässä, koska siis Columbushan on CBJ, ja sitten Calgary on CGY, sen lyhenne ja tämmöstä hauskaa. Okei, no melkein kaikki joukkueet haluu eroon niistä. Mä voin vaikka vaan kertoo ne, jotka ei halunnut, niin siltä pohjalta saa enemmän tietoa sitten asian tiimoilta. Nauhoitus on niinku melkein 2 tuntia tässä. Tää on kyllä mun mielestä vähän liian pitkä aika näille nauhoitukselle. Varmaan Washingtonkin haluaa. No totta kai. Okei, se oli siinä.
Ja Kimi täältä räätä, mä oon puhunut niin paljon, että äänikin menee jo. Mä oon kyllä huono tälleen niin kuin pitkän ajan puhumisessa, mut menee ääni tosi helposti. Pitäisi keksiä jotain järkevää, mutta tässä alussa piti vaan katsoa nämä kaikki läpi, kun pitää kartoittaa näitä vaihtoehtoja tässä. Joten näkemiin täältä erää ja katsoo, että kuinkas nukuttavaa materiaalista seuraavassa videossa. Joo, toi oli hyvä lause. Hyvä lause päättää video. Tosi hyvä. Kyllä.